joskus vähän kehua kiuruvettä ihan omiin sanoille. En aseta mitään rajoituksia, että kuinka monella sanalla, ihan niin monisanaisesti kuin hyvältä tuntuu. Mikä se kiuru edessä on parasta? Se on parasta, kuulkaa hyvät ystävät. Kaikki, ketkä kuulette minun äänen, niin se on, että voi sanoa, että on kiuruvetinen tai sieltä lähtöisin. Se on parasta. Näin myöskin kauppisen mies siellä kuulee. No niin, jopa hymy irtos siellä. Islamilainen on, ja on Suistaman kadulla käynyt, missä mies asuu, niin, mutta onpa tulluna. Sinähän on tehnyt parannusta tolla tavalla näin, että messyllä nähdään. Mikä on parasta, niin muistakaapa tämä, mitä Kiuruveden suurlähettiläs, Kiuruveseuran Helsinkiin perustaja Lauri Kärkkänen aikoinaan sanoi, että se on naapurin vika, jos itseensä pitää kehua. Niin sen takia tämä laulu oli mahdottoman hyvä. Se oli kotiseutua kertova, kotiseutua kehuva, mutta juuri sellaista kuin se on. Voin vielä sanoa pikkusen yläkanttiin ehkä, että Kiuruvesi on oma rotunsa. Oma rotunsa. Parempi kuin moni muu. Ja se meille riittää. Me ei tarvitse ihan parasta olla, mutta kuitenkin hyvä. Kiuruvesi-lehti, joka on harvinaista nykyään, että pitäjälehti pitäjässä tai nykyään kaupungissa on oma lehti, niin kerran viikossa ilmestyy. Ja kuten huomaatte, niin kuin viime numerosta, kuinka edustava se oli. Jopa Iisalmen oli ottanut mukaansa. Täällä on Runni mukana, jossa oli kymmeniä vuosia ollut puhumassa. Ja se on jotakin, että Iisalmi on tavallaan niin kuin tulossa Kiuruveteen. Ja eihän tämä on paremmin kuin olla asiat. Täällä on Helsingin Kiuruveseuran puheenjohtaja Uolevi. Eläpä kahtele muualle, kun puhutaan Kiuruveista. Uolevi, silloin pitää kuunnella. Vanha opettaja aina, kun haluaa jotakin sanoa, niin pitää katsoa tänne päin. Niin. Oikein, tytär on herra isä.